that's really beautiful. Tämä on hyvin kaunista. Because, you know, there is only one problem that's buried. Koska on vain tämä yksi ongelma, joka on haudattu. And the ego projected in onto the world millions of problems. Ja ego projisoi miljoonat ongelmat ulkopuolellemme. And the purpose of that is so that it distracts us from looking at the real problem. Ja se estää meitä katsomasta sisäämme tätä todellista ongelmaa. Because we don't really have to solve the real problem. As soon as we see it, it's done. Koska meidän ei oikeastaan tarvitse ratkaista sitä perimmäistä ongelmaa, koska sillä hetkellä kun näemme sen, se onkin jo ratkaistu. The solution is actually to see the problem doesn't exist. Niin, koska ratkaisu on nähdä, että ongelmaa ei ole olemassa. But what we're trying to do is to allow that to become an authentic experience. Mutta me pyrimme, että saisimme tämän niin kuin tämmöiseksi oikeaksi kokemukseksemme. When the mind believes in the external world and the perceptual world, niin kauan kuin mieli uskoo tähän ulkoiseen havaintomaailmaan, the mind is lost in all these millions of problems. Mieli on hukassa näiden miljoonien ongelmien kanssa. And when that is our belief to say that these are not the real problem, start to become an intellectual process. Ja tämä alkaa muodostua tämmöiseksi älylliseksi ongelmanratkaisuprosessiksi. So our goal is not to stay at the intellectual level, but saying all these problems are where the mind is at. Is the mind does believe in those specific problems. Vaan ongelma onkin siinä, että mieli uskoo näihin useisiin ongelmiin. But we can use the specific problem to trace it back to the depth of the real problem. Mutta mitä tahansa näistä ongelmista voidaan käyttää, jotta jäljitämmekin sen perimmäisen ongelman. So we are really saying that the process that we're using is a bottom-up process. Eli tämä prosessi onkin enemmän niin kuin pohjalta ylös prosessi. Meaning that we don't only just affirm there is only love. Eli emme vain pelkästään vahvista sitä, että on olemassa vain rakkaus. But there is no hierarchy of problems. We use every specific problem. Eli ei ole mitään hierarkiaa erilaisten ongelmien välillä. And knowing that spirit can bring our attention to the specifics, eventually to go down to the one true problem. Ja henki voi käyttää mitä tahansa näistä ongelmaa apuna, jotta pääsemme tämän perimmäisen ongelman äärelle. And the way to do it is exactly as what you're doing. Ja miten se tehdään on juuri näin kuin sinä olet tehnyt. It's not to deny or push away the surface problems. Ei ole kyse siitä, että kieltäisimme tai siirtäisimme syrjään nämä pinnalla olevat ongelmat. But just to see where the emotions and triggers are with those specifics. Vaan tarkkailla sitä, että missä nämä tunteet ovat. Once that happens, the mind will open up to see there is something deeper. Ja silloin mieli avautuu näkemään, että on jotain, mitä siellä syvemmällä voi olla. I keep having this bridge, a picture of a bridge in my mind. Minulla on mielikuva sillasta. I'm an engineer, was, whatever. Olen tai olin insinööri. And imagine a big steel bridge with all the paint rusting off of it. Kuvittelen tällaista isoa metallista siltaa. And everybody that drives across the bridge keeps noticing the crappy paint. Siinä on tämmöistä hilseilevää maalia ja kaikki, jotka ajaa sitä pitkin, kiinnittää siihen huomioon. Thinking that somehow that means they're not safe going across. Eli se olisi merkki siitä, että ei olekaan turvallista mennä sitä siltaa kohti tai sillan yli, koska sen maali halkeilee. Anyone in engineering know you can't judge by the form of the paint with the bridge. Ja kaikki tästä aiheesta tietävät insinöörit tietävät, että ei sen sillan kestävyys riipu siitä, että siinä maali hilseilee. There's either a structural problem or not. Siellä on joko tämmöisissä rakenteissa vikaa tai siellä ei ole, mutta se ei liity tähän maaliin. Like one of the classic videos they show us in engineering. On yksi tämmöinen klassikko video, mitä näytetään insinööreille. They spend hundreds of millions of dollars building the Seattle-Tacoma bridge. On tämmöinen valtava silta Seattleissa. With beautiful paint and big parades and big signs.
siellä on hienot maalit ja hienot merkit ja se, telling everybody how perfect it is. Se kaikki kertoo vain siitä ulkoisesti miten täydellinen se on. That's like the affirmations of this world. It's all love. It's just love. It's just love. Se on kuin tämä maailma. And then one day one wind came through the river. Ja sitten yhtenä päivänä jokea tuli tuuli. And it hit the right frequency of the bridge. Ja se osui tämmöiseen tiettyyn kohtaan siltaa. Tietylle taajuudelle. And they show the video where the whole bridge because of one wind gets destroyed and falls down into the river. Ja yhtäkkiä tämä koko silta romahti ja tässä näytetään tämä video jossa niinku tämä tapahtuu. And we want our truth, our experience of God. Ja tämä on vertauskuva tälle meidän kokemukselle Jumalasta. To be so strong that no wind can take it down. Olla niin vahva, että mikään tällainen tuuli ei pysty sitä kaatamaan. And it takes a lot of courage to admit, you know, if you're consistently truly happy or not. Ja vaatii paljon rohkeutta myöntää se, että oletko jatkuvasti onnellinen vai etkö ole. Yeah, and then when you make that prayer for help because you recognize that my life is not going the way I wanted it to. Ja silloin on aika myöntää, että onko elämä menossa siihen suuntaan, kun haluaa, tai onko se sitä, mitä haluaa vai ei. That's when the Spirit can send in all the angels and the help that have been literally waiting there for a long time. Silloin henki voi lähettää tämän kaiken avun, mikä on vaan koko ajan odottanut. Like he says in A Course in Miracles, there are many answers you have yet not heard. Eli niin kuin kurssissa sanotaan, on paljon vastauksia, mitä et ole vielä kuullut.